Joo, ja tää Musta mies! on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän Juoppoja ja narkkareita. mitä tässä oikeasti onkaan. Kokolihapiivi. Ja Makkarasoppa. on remontoitu ihan viimeisen päälle, joten Ei muuta kuin lapsien teko. ihan rauhassa. Entäs putket? Putket. Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Homo. Putket, mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka tuntee tämän taloyhtiön Petihommat. paremmin kuin omat taskunsa. Miten se on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa putkiremonttia lähiaikoina? Ei ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa. Persuksiin. Joo, kaikenlaisia Maahanmuuttajia. kuulee tapahtuva. Joo, mutta tämän taloyhtiö, naisystävät on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla toiletissa itse. Ja katsokaapa samalla sillalta alas. Ja te ette lähde mihinkään. Ja saumat, ne on suorassa. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen Turvekylpy. löydät. On se tämän päivän ei paljon innosta. Se oli kauhean kalliskin. No se oli vasta ensimmäinen. Sitkeyttä vaan. Ettes yhtään häpeä. Joskushan tästä on kuitenkin muutettava. Minkä ihmeen takia? Enpä enää koskaan ole sitten surriesannassa. Hyvä. Mukavahan meillä yhdessä on ollut. Sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äiti. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että meidän täytyy laittaa Perunamuusia. Tanjan kanssa. Voi helvetin. Ja alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon noihin tapetteihin. Rahantuloa ei voi estää. Persuksiin. Oikein valmistettuna se on täysin hajutonta toimintaa.